päevas meil kogunenud 12 paari ja ma palun ringi Siberi Kaski. Ja všetkých bilankovojad. Kutsikatel palun koguneda. Rest of the great puppies, please come to the gathering room. Ja me oleme ringi teie aplausi saate kohtulikku. Linda Jürgens Eestis. Ja me oleme ringi Austraalia täiekord Leon Perri. Saksa Kokser. Sakositunne. Siellä on paljon Kokser. Joksainen. Ylikokoisessa kaksi. Alaskamalli. Samuli Likainen. Paseni. Shika. Vasetmappi. Kultserettelyve. Labradorirettelyve. Suure valtakunti. Musta käärskunti. Hiinaamieskola. Kotoonitulaari. Ja Afganistanin kurva. Sillä tavalla tehdään Shika ja Musta käärskunti. Tänäisenä ihmisellä pariin yksinkertainen etelän vuoden ääksäätyy vuorotukset. Ja kauniimmat fysiikat me olemme väliin kohtuniku Iirimaa, Mr. Paul Hastings ja Weston Abbey.
Leon Bennett, Hawasa Nakawara, Toki Masi, Chaka Sedene, Sibagasi, Shiva, Portugal ke Mendoza Sevilla Siciliana, ini masa sekali, ini sebenarnya sekali, laboratorium AI, orang Amerika, Amerika Protestan, ini post-millennial, ini adalah sangat absurd.